Ja Hans, oikein hyvää lauantai-päivää. Tervetuloa seuraamaan tämmöistä marraskuista seikkailua, jonka mä teen Raaseporin kunnan kaupungin alueella Bromarvin niemimaalla. Tai itse asiassa sen niemimaan nimestä ei ole ihan täyttä varmuutta, mutta siis Bromarvin kylä joka tapauksessa on tässä nyt ihan juurikin tulossa. Vasemmalla näkyy meri, joka on siis saaristomeri, koska me ollaan Hankoniemen pohjoispuolella. Bromarv-niminen kunta oli olemassa vuoteen 1977 saakka. Asukkaita täällä on ollut silloin varmaan semmonen 2000, ehkä jonkun verran vajaa. Sitä tietoa nyt ei mulle jäänyt tuossa mieleen, kun luin jonkun verran noita infoja. Tässä on kauppa vasemmalla, joka on näköjään jopa auki näin lauantai-päivänä. Ja sitten tulee kirkko, uusi kirkko, koska se vanha kirkko paloi tuossa parisenkymmentä vuotta sitten. Tämä uusi kirkko on aika hyvin tämmönen pikkasen vanhan mallinen, eli ristikirkko. Ja sitten täällä on tää Bromarvin satama kautta tori, joka on tämmönen aika vilkas kesäpaikka. Täällä on vieläkin näitä myyntikojuja, koska täällä järjestetään näitä kesäisin näitä tori-iltapäiviä. Mä oon ollut yhtenä juhannuksena täällä, kun on juhannussalkoa nostettu, ja se on kyllä silloin täällä ollut varmaan 2-3 tuhatta ihmistä tässä keskustassa. Bromarvin kunta liittyi 1977 Tenalan kuntaan, ja Tenala liittyi sitten 1993 Raaseporin kuntaan. Mulla on reitti tehtynä täällä Niemimaan alueella. Ja tosiaan siis monet on sitä mieltä, että tämä oli saari, koska ne kuvittelevat, että tämä on täytemaata toi kapea väli, missä toi Bromarvin kylä on, mutta kyllä se on niemimaa, eli se on ollut aina yhtenäinen maa, ja se on tosiaan vaan 200-300 metriä leveä siitä kapeammalta kohdalta. Ja mä oon tän reitin, minkä mä oon tehnyt, niin mä oon ajanut tämän kerran aikaisemmin vuosi sitten, tai vähän yli vuosi sitten heinäkuussa. Mutta silloin, kun mulla oli kamera mukana, niin multa loppui akku ja mulla ei ollut vara-akkua mukana, niin mä en sitten koskaan julkaissut sitä videota, koska se jäi niinku puolesta välistä poikki. Suurin piirtein sama reitti tänään. Nyt mä tosin tiedän ne pari paikkaa, mistä ei pääse läpi, niin niitä mä en käy edes koittamassa. Eli tervetuloa mukaan tälle videolle, ja ainakin minä koitan nauttia, vaikka mulla renkaat onkin aika loppu ja ne on aika liukkaat. Niin toivottavasti sinäkin nautit. Ehkä tästä tulee sitten ihan hauskaa, kun mä tuolla liukastelen jossain kohdissa, missä on kuraa ja märkää. Toivottavasti täällä hirveän paljon on noita metsästäjiä. Noikin ilmeisesti on tuolla. Tuossa on tää Riilahden vai Riihilahden kartano, niin siinä on aika isot maat tässä, niin mä veikkaan, että noin metsästäjät on siellä alueella. Riilahti, niin se on jo. Tätä taloa mä kattelin silloin vuosi sitten. Tää näyttää siltä, että tässä on varmaan ollut joku kauppa. Käännetään vähän ympäri, koska toi on aika hienon näköinen talo, mutta valitettavasti siis hylättynä nykyään.
nyt on jo aika pientä. Ei nyt ehkä ihan metsäautotietä, mutta pienellä tiellä ollaan. Onneksi täällä ei nyt näytä siltä, että olisi hirveän märkä ja kurasta ainakaan näillä pikkasen isommilla teillä, että ehkä mun ei tarvi hirveästi liukastella tänään, mutta se jää kyllä nähtäväksi. Tähän Bromarvin kuntaanhan kuului silloin aikanaan myös osia tuolta Hankoniemen ihan pohjoisrannoilta ja niitä jotain saaria tässä Hankoniemen ja Bromarvin välissä. Ja se on mielenkiintoista, koska tietä pitkin sinne ei päässyt mitään muuta kautta kuin ajamalla Bromarvista ensin Tenalaa tai Tenholan ja sitten sieltä Prestkulan kautta sinne Hankoniemelle tai sitten tietysti ihan Tammisaaren kautta. 51 tai 25, kumpi se nyt sitten onkaan. Tästä me käännytään vasemmalle. Tää oli muistaakseni parhaista pätkistä, mikä täältä löytyi silloin vuosi sitten. Tää on niinku periaatteessa ihan hyväkuntoinen tie, mutta toi pinta on niinku selkeästi semmonen, että sitä ei hirveän usein lanata, että se on niinku tommonen pikkasen kuoppanen ja siinä on tommoista vähän isompaa soraa aina välillä. Ja sitten tietysti tästä ei näköjään ajeta juuri koskaan, kun se on keskeltä aika ruohikkoinen. Hyvin huomaa, kun mä ajaudun tohon keskelle, niin jos mä jarrutan, niin takapää lähtee liukuu heti. Eli tää on tämmöistä vähän varovaisempaa köröttelyä tällä kertaa, mutta ei se ainakaan mua haittaa yhtään. Aha, lätäköitäkin löytyy. Ekat lätäköt tällä reissulla. Olisi kyllä kesällä hyvillä renkailla. Tää olisi kyllä tää olisi namia. Vähän päästiin offariakin ajelemaan tänään. Tääkin näyttää siltä, että me tultiin tavallaan niin kallion päälle, että täällä ei nyt sitten ole vettä. Ainakaan toivottavasti. Ei ole vettä eikä mutaa. Olispa tämäkin kyllä aika paljon hienompaa ajaa semmoisella hyvillä renkailla. Tää on tämmöistä vähän kielikeskellä suun menemistä.
vaikka sitä monttusta on kyllä. Pomputtaa aika hyvin. Mutta paranee koko ajan. Tää alkaa olla jo aika hyvä kuntoinen metsäautotie nyt. Se ei ollut pitkä offaripätkä se. Muutama 100 metriä. Nyt me tullaankin tielle. Ja käännytään oikealle. Nyt me tullaan tähän. Tää on Sandviken eikä mikään Vestfjärd. Täällä on huomattavasti vähemmän niinku semmoista ylläpitoa verrattuna Padvaan, kun täällä ei ole kunnollisia noita pukukoppeja eikä ole kioskia eikä. Hiekkaranta on tän 150 vajaa 200 metriä. Ja sitten tonne vasemmalle tonne suuntaan, niin sinne pääsee niinku polkua pitkin kävelemään. Tuossa on sitten heti tuolla puolella, oikealla puolella, niin on sitten yksityistaloja ja maita. Siinä oli nyt sitten Padvan uimaranta. Tästä aina silloin tällöin tosiaan lehdissä lukee juttua, että tää on tämmönen piilossa oleva helmi. Että on niinku yhtä hieno uimaranta kuin Hangon tai Yyterin tai Kalajoen uimarannat. Ne ei nyt ehkä yhtä hieno, mutta tää omalla tavallaan kyllä ihan upea. Leveyttä täällä on joku muistaakseni 400-500 metriä suurin piirtein. Ei ole kyllä niin paljon. Tossa on toi raja, eli 42,5-300 metriä ehkä. Mutta tässä on ehkä mielenkiintoisinta on se, että tosiaan niin kuin toi meri on niin kuin käytännössä avoin tonne länteenpäin. Siellä ei hirveästi saaria ole ennen kuin sitten aletaan tulla Ahvenanmaan saaristoon. Että Turun saaristo niin kuin oikeastaan alkaa sitten tuosta niin kuin tonne oikealle päin. Siinä on Kemiön saari ja sitten sen takana sitten Turun saaristo. Ja jos me ajettaisiin tuonne Padvan kärkeen, niin, niin siitähän ei ole kuin 1,5 kilometri Kemiön saareen. Toistaiseksi näyttää aika hyvältä. Tää taitaa olla vähän semmoista aluetta, että täällä ei hirveästi kuitenkaan ole laitettu mitään liikennemerkkejä. Että tääkin, jos tää nyt on vaikka metsäautotie, niin tää meni ensin tuossa parin kesämökin pihaan ja nyt näyttää siltä, että täältä niinku ihan pääsee jatkamaan. Mielenkiintoista. Tämmönen ruohikkoinen pinta vaan pirun liukas. Täällä autoillakin näköjään ajettu. Varmaan käyty sieniä keräämässä. Täytyy olla kyllä tosi varovainen, koska tää on varmasti liukas. Tosi tuoreen näköinen toi autorenkaan jälki tossa tiessä, että siitä ei montaa päivää ole, kun se täällä on käynyt.
pitkä pätkä, tää on tämmönen 2 kilometriä melkein. Meillä ei ole kovinkaan pitkä matka tonne mereen jos mä lähden tonne vasemmalle, niin ei tarvitse mennä 200 metriä just sitä. Noniin. Löytyy 1 uimaranta lisää, tai tää nyt ei ole merkitty miksikään uimarannaksi, mutta tänne voi tulla. Tää on Fågelviken, Lintulahti. Snoträskin tie. Ei siis snö, vaan snu. S-N-O. Mun ruotsin kieli ei ihan riitä, että snu on se niinku nuuska. Mikäköhän se voisi olla? Mutta tämän tien muistan oikein hyvin, kun ajoin tän silloin vähän yli vuosi sitten. Tää on todella mainio. Mainio pätkä, ei todellakaan mennä sitä isoa tietä suoraan tästä Bromarvitasta Padvasta, vaan ajetaan täällä vähän pohjoisempaa reittiä. Tarvitaan nyt näitä mutkia. Kivikkoista ja kuoppasta täälläkin. Samoin toi tienpinta on tommonen ruohikkoinen. Elikkä liukasta on. Koko ajan noustaan ylöspäin myös. Sen kartasta muistanut katsoa, että kun korkea on Padvan tai Bromarvin niemimaalla on niin korkein kohta, mutta se saattaisi hyvinkin olla tämä mäki tässä. Mulla itse asiassa on tuolla navigaattorissa toi korkeustiet, mutta täytyy vähän kaivaa esiin. Katsotaanpas mitä se sanoo. 24 metriä, ei nyt mitenkään hirveän korkealla vielä olla. Mutta toisaalta kun ottaa huomioon, että meri on ihan 2 kilometrin päässä, niin kyllä tässä tosiaan on ylöspäin tultu. On tosiaan aika kivikkoista tämä. Sitten välillä tulee peruskalliota. Muuttuu vähän paremmaksi ja hiekkisemmaksi tää metsäautotie. Nyt me käännetään vasemmalle. Auton jäljet täälläkin. Nyt ajellaan sitten oikeastaan koko loppupätkä taitaa olla muistaakseni tämmöistä isohkoa soratietä sinne Vetlaksin tielle, joka on siis asfaltitie, josta käännetään sinne Padvan suuntaan ja se Vetlaksin tie menee sitten Bromarvin kylään.
ollut sedällä kypärää, voi. No, paikalliset ei ehkä hirveästi huolehdi, että täällä poliiseja ajelee. Tästä taitaa tulla nyt se vanha mylly, missä oli ennen vielä jotkut 10-15 vuotta sitten semmonen hieno ravintola, missä kerran kävin syömässä. Söin sienikeiton. Sekin oli ihan älyttömän hyvää ja sitten se oli hieno, kun se tarjoltiin, niin siinä oli semmosia violetteja kukkasia siinä pinnalla. En muista paljon se maksoi, mutta ei se nyt mikään 10 keitto ollut. Kyllä mä siitä on ainakin ihan varma, että se oli todennäköisesti jotain 15 tai 17 euroa. Mikähän sen ravintolan nimi oli? Oliko siihen joku Brumarvin mylly tai joku tämmönen? Tässä se talo on vasemmalla. Stalgruken. Niin se taisi olla. Siinä on vielä toi nimi tossa talon kyljessä tai oven päällä. Hei, niin tässä oli mun marraskuinen Brumarv Padva Adventure video. Kiitoksia kun olit mukana katsomassa ja me nähdään seuraavalla videolla. Moikka!